Hola kaikille! Nyt mä ajattelin kuulottaa sen heinäkuun 2019. Lempparivaatteet tiedän, että on jo vaihtunut elokuuksi, mutta ihan sama, mä haluan silti kuvaa. Ja pistäkää peukkuun pystyyn, jos tykkäsit ja tilakkaa mun kanavat, että haluat jos ei vielä tilauksessa. Elikkä joo, näitä on tässä aika paljon ja mä ajattelin myös näyttää. Elikkä tässä on tämmönen huomista ostettu 5 € mekko, siis tosi ihana tällainen. Tällainen aika pitkä. Ja näin. Tällainen. Aika halpa ja tää on mun mielestä tosi ihana. Mä tykkään tosi ihan tosi paljon tällaisesta mekosta. Ja on tosi rento ja ihana. Sitten seuraavana mulla on tällainen haalariasu. Tällainen. Tää on Zalandolta ostettu. Maksataan 30 ja toi on 5 €. Tällainen. Tällainen tää on haalari, tää on housut. Ja joo, tällainen on tosi ihana. Ja tää on selästä auki. Auki ja sit edes tällä napeillakin. Tosi mun mielestä ihana. Aivan tosi söpö ja mun mielestä ihana. Ja sit toi vaatteita. Sit tääkin on Zalandolta, tää on mun yksi lempihuppareista. Näkyny jo muutamalla mun aikaisemmalla videolla tämäkin huppari. Niin tää on mun mielestä aivan ihana. Ja tässä on huppukin. Musta on tosi söpö ja ihana. Ja siis on vaan tähän saakka. Niin siis joo, se on vähänkin napaan saakka. Joo. Sitten on tällainen tosi söpö hajuvesi. Tämä on Guerlainin. Joo, Guerlainin täytyy olla. Eikö Lancomehan täytyy olla? En mä nyt oikein tiedä. Lancomehan tää on, hehe. Joo, Lancomehan on tällainen tosi ihana hajuvesi. Tää on mun mielestä Diamond. Tää on tosi ihana. Mä en oikein tykkää tästä pullosta. Ainoa miinustossa on tää pullo. Ja sitten tää on ite oman käteen vaikea suihkuttaa, mutta nää ruusut on ihanat aina kun jokaisessa on tällainen sepuruusu. Ja tää oli ihan uutuus. Tuli mun mielestä kesällä ihan uuteen. Ja joo, 2019 hajuvesi kuitenkin on, että ei jos sitten 2018, mutta 2019 hajuvesi tällainen tosi ihana. Kerrankin ei ole niin tumma tuoksu kuin yleensä tulee Lancomella tummia tuoksuja. Niin mun mielestä siis se. Ja siis joo, tosi mieto hajuvesi. Ja siis joo. Sitten mulla on ollut aika monesti tällaista kahta kynsilakkaa ja se näkyy sillä mun kynsilakka-videolla. Nää 20 silakkaa ja joo, mä sanon vielä, että nää on Mavalon 984 Magnetic Purple ja 982 Naive Mint. Ja siis joo, en hirveästi viitsi lausua, koska en oikein osaa lausua näitä. Ja mulla on nytkin niitä, mutta ne on ihan cool. Joo. Nää on tosi muun muassa söpöt pullot ja ihanat pienet. Tosi söpöt. Ne on aivan ihanat. Tykkään tosi paljon näitä, sit oikein nää on tullut kesäuutuksina. Niin sen takia ne on mun mielestä tosi ihanat sitten. Tää on ollut aika monta vuotta mulla. Tai no vuoden varmaan. Kuitenkin en ole ostanut tänä vuonna. Ihana! Reppuli. Siis tää on glitteristä, mutta on varmaan 20 ja nää oli ihan muuten ihan perus ihan Prismasta ja sitten tää tai Sittarista ja sitten tää on varmaan ihan nekistä tilattuna sen sopukselta jostain muualta. Tällainen ihana reppu glitteristä ostettu, ei oo enää takuun myynnissä. Ja niin. Tällainen ihana karvapallo mikä on ostettu. Oiskohan se, mä en oikein muista mistä on ostettu tämä. Mutta siis tosi ihana ja tää reppu kanssa on tosi söpö. Aivan ihana, tässä oli nää mun suosikit ja sitten tää on kans mun yksi. Tykkään tosi paljon sitä käsikorkia, ihana. Ja joo, tässä oli näitä mun suosikkeja ja joo, mä tykkäsin näistä, mä käytin näitä melkein aina, sit on sen sepä vuelokku. Mutta mä oon hukannut sen. Tai mun mielestä on tossa, mutta en tiedä. Mutta kuitenkin, pistäkää peukkuun pystyyn, jos tykkäsitte ja tilakaa mun kanavat, jos ei vielä tilauksessa. Ja se taitaa sitten olla moi moi!